No niin, nyt mä aion äänittää tämän ensimmäisen videon mun kunnallisvaalitavoitteista, joista ensimmäinen ja tärkein on Woke-vapaa Turku. Ja ensin mä aion selittää vähän, että mitä Woke tarkoittaa tai mitä minä ymmärrän sillä. Ja sen jälkeen mä kerron, miten se ilmenee ja mitä haittaa siitä on, minkä takia se on haitallinen ja siitä pitää päästä eroon. Ja sitten lopuksi, mitkä ne toimenpiteet on, joita mun mielestä Turussa pitää tämän asian suhteen tehdä. Mä tiedän, että vaalivideon pitäisi olla napakka ja lyhyt, mutta mä voin etukäteen jo sanoa, että tästä ei tule lyhyt videota. Sen takia, koska aihe on hankala, monimutkainen ja mä haluan selittää mahdollisimman hyvin, että minkä takia tämä on mulle tärkeää. No, aloitetaan siitä, että mikä Woke siis on, mitä se woketus tarkoittaa. Sehän on laaja aihe. Mä käsittelen sitä nyt vaan niiltä osin, joilla mun mielestä on merkitystä nimenomaan tämän kunnallistason kanssa ja näiden mun vaalitavoitteitteni kanssa. Eli tämä on niin laaja kokonaisuus, että kokonaan siihen nyt ei pysty pureutumaan tässä. Eli Wokellahan tarkoitetaan tällaisia erilaisia ideologioita. Se on itse asiassa tällaisten useampien ideologioiden summa. Yksi tärkeimpiä niistä on nimeltään kriittinen rotuteoria. Eli kriittinen rotuteoria lähtee siitä, että yhteiskunnassa on rakenteellisesti sellainen tilanne, että toiset ihmiset on sorrettuja, tai sanotaan ihmisryhmät on sorrettuja, ja toiset ihmisryhmät on sortajia. Eli että se on rakenteellinen ominaisuus ihmisryhmälle, että asia on näin. Ja sitten tämän ideologian mukaan muun muassa kieli heijastaa tätä rakenteellista sortoa. Eli kieli niin kuin kantaa itsessään mukanaan tämmöistä sortoa. Ja nämä sorretut ryhmät on tällaisia vähemmistöjä, no erityisesti nyt seksuaalivähemmistöt, mutta myös vammaiset, värilliset ihmiset ja myöskin naiset ja niin edelleen. Ja sitten sortajia ovat lähinnä valkoihoiset heteroseksuaalit. Ja koska mies kuuluu tähän sortajiin ja nainen sorrettuihin, niin siis kaiken pahan alku ja juuri, eli tämä pahin sortaja yhteiskunnassa on siis valkoinen heteroseksuaalinen mies. No nyt täytyy sanoa, että mähän en itse usko tähän teoriaan, tai mun mielestä tämä teoria antaa täysin väärän kuvan yhteiskunnasta. Eli se on yksinkertaisesti virheellinen teoria. Mutta jos me katsotaan maailmaa näiden ihmisten silmin, jotka uskoo tähän teoriaan, niin he yrittää tietysti parantaa näiden sorrettujen ryhmien asemaa yhteiskunnassa. Ja tämä vaikuttaa päällisin puolin tällaiselta kauniilta ideologialta, että totta kai se on hienoa, jos sorrettuja ihmisryhmiä puolustetaan, mutta todellisuudessa tässä ei pyritä tasa-arvoon. Se on itse asiassa tämän ideologian sisään leivottu ominaisuus, että koskapa nämä henkilöt on sitä mieltä, tai nämä ideologit on sitä mieltä, että tämä on rakenteellinen ominaisuus yhteiskunnassa, että tämä sortajat vastaan sorretut, niin sehän tarkoittaa sitä, että siinä ei voi pyrkiä, eikä se ole mahdollistakaan päästä tasa-arvoon, vaan sen jälkeen, kun on riittävästi tuettu ja nostettu näitä vähemmistöjä, niin heistä tuleekin sitten sortajia. Eli itse asiassa se, mihin tässä niin kuin pyritään ja päädytään, ellei asialle tehdä mitään, on vähemmistöjen diktatuuri. Ja nythän meillä on jo aika paljon viitteitä tai oikeastaan näyttöä siitä, että näin asia todella on. Lähtien nyt siitä, että näiden niin sanottujen vokettajien, eli näiden, jotka ajaa tätä voketusta, niin heidän toimintatapansa on äärimmäisen aggressiivisia ja häikäilemättömiä. He haluaa nyt jo
vaientaa kaiken kritiikin niin kuin itseään kohtaan. He haluaa vaientaa kaikki sellaiset ihmiset, jotka ei ole tästä asiasta heidän kanssaan samaa mieltä. Ja tämän vaientamisen välineenä on tietenkin erilainen mediasensuuri, mutta se ei riitä, vaan he ovat aktiivisia siinä, että he tällaisia ei-toivottujen henkilöiden työnantajiin esimerkiksi ottaa yhteyttä, mustamaalaa henkilöitä siellä, uhkailee työnantajaa siitä, että mitä seuraa siitä, jos työnantaja vielä pitää palveluksessaan tällaista epätoivottua henkilöä. Ja pyrkii siis siihen, että kaikin tavoin nämä vastakkaista mielipidet edustavat henkilöt, joihin siis itsekin lukeudun, niin tulisi niin kuin mitätöityy, menettäisi työpaikkansa, menettäisi ansionsa. Siis kaikin tavoin tällaista erittäin niin kuin, mitä mä sanoisin, siis törkeää toimintaa kerta kaikkiaan, tai siis niin kuin moraalisesti täysin ala-arvoista toimintaa. Ja itsehän mä olen kokenut tämän tämmöistä niin kuin siinä mielessä, että aikoinaan multa vietiin kirjoitusoikeudet Uuden Suomen blogiin ensimmäisestä pienestä kommentista, joka koski seksuaalivähemmistöjä. Ja toinen esimerkki on se, että mä olen pitänyt vuodesta 2017 blogia vuodatusalustalla. Sen blogin nimi on Kirveellä töitä. Vuosi sitten 1-2 ennalta varoittamatta ja ilmoittamatta multa vietiin mun kirjaustunnukset sinne. Eli mä en ole vuoteen sinne päässyt, en pääse hallinnoimaan näitä kirjoitukseni siellä. Ja arvatenkin sen takia, että joku tällainen aggressiivinen voketusryhmittymä on ottanut yhteyttä sen alustan pitäjään ja alkanut uhkailla siitä, että mitä seuraa, jos tällaista kirjoittajaa vielä siellä pidetään. Kirjoitin aika paljon muun muassa seksuaalivähemmistöistä. Joo, elikkä ja kaikkein räikein esimerkki, jos nyt Päivi Räsäsestä ei niin paljon puhuta, hän on tietysti erittäin räikeä esimerkki, mutta erittäin räikeä esimerkki on Aki Ruotsilan tapaus. Joitakin vuosia sitten Aki Ruotsila valittiin Pori-Jatsin toiminnanjohtajaksi, mutta kun nämä Voke-ryhmittymät alkoi pommittaa, maalittaa tätä Pori-Jatsia, niin siellä meni henkilöillä pupu pöksyyn niin sanotusti ja Aki Ruotsila sai potkut. Eli tämä on sitä toimintaa, mitä nämä ryhmittymät tekevät. Ja tämä on siis, mä voin sanoa senkin, että tämä on siis radikaali vasemmistoaktivismi, mutta kun tähän voketukseen liittyy paitsi tämä kriittinen rotuteoria, josta mä puhuin, niin yksi ideologia, joka siihen liittyy, on tämä identiteettipolitiikka. Ja näin ollen tämä kaikki, mikä liittyy seksuaalivähemmistöihin, transagendaan, queer-teoriaan ja niin poispäin, niin se liittyy tähän myös. Ja ehkä kaikkein aggressiivisin toimijahan tässä on SETA. Yksi esimerkki tästä myös, mä haluan selvittää tätä, että millä perusteella mä väitän, että näiden vokettajien tavoite ei ole tasa-arvo, vaan tällainen vallankumous ja diktatuuri. Nythän nämä seksuaalivähemmistöt tämän queer-teorian mukaan niin esittää esimerkiksi tällaista, että jokaisen seksuaalivähemmistön kuuluvan henkilön niin tulee itse voida määritellä niin kuin itsensä ja esimerkiksi se pronomini, mitä heistä käytetään ja niin poispäin. Eli kukaan ulkopuolinen ei voi mennä määrittelemään ihmistä ja myös se, että sä et voi tehdä mitään oletusta ihmisen sukupuolesta hänen niin kuin ulkonäkönsä perusteella ja näin. Niin nyt siis he vaatii sitä, että jokaisen seksuaalivähemmistöön kuuluva on täysin niin kuin yksilöllinen. Mutta samanaikaisesti he niputtaa kaikki heteronormatiiviset ihmiset tämmöisen CIS, eli CIS-määritelmän alle. Eli he niputtaa kaikki tällaiseen. Eli toisin sanoen viesti on se, että
tällaiset heteroseksuaaliset ihmiset, niin ei ole mitään yksilöllisiä ihmisiä ollenkaan, vaan tällaista massaa. Ja sitten he keksi tällaisia aivan mielipuolisia kirjainyhdistelmiä, tällaisia IQHP, AQT, joita sitten heteroseksuaalisten pitää opetella ulkoa niin, että he osaa näiden henkilöiden kanssa keskustella oikein näistä asioista. Ja tämä, jos mikä, on vallankäyttöä ja alistamista, että neuvo se, että älkää vaan missään tapauksessa opetelko tällaisia mielipuolisia kirjainyhdistelmiä heidän vierikseen. Mutta tosiaan niin tämä on erittäin alistavaa, siis vallankäyttöä. No nyt sitten siihen asiaan, että mitä haittaa tästä voketuksesta on. No mä erotan tässä nyt kaksi asiaa. Toinen on tämä rotuteoria, joka sitten liittyy siihen, että yhteiskunnassa luodaan tällaisia ohituskaistoja näille alistetuille ihmisryhmille. Ja nythän se on useimmiten, jos ajatellaan Suomea ja tietenkin Turkuun, niin ne on tällaisia erilaisia maahanmuuttajille luotuja ohituskaistoja, esimerkiksi opiskelemaan ja töihin. Ja just eilen luin uutisissa, että Jyväskylän yliopisto aloittaa maahanmuuttajille suunnatun vieraskielisen koulutusohjelman opetus- ja sosiaalialalle. Ja he perustelevat sitä siinä, että maahanmuuttajat on aliedustettuina tällaisilla aloilla, jotka vaatii hyvää kielitaitoa ja korkeaa koulutusta. Siis, eikö se ole aika päivän selvää, että jos ihminen ei osaa hyvin suomea tai ruotsia, niin silloin on väkisin aliedustettuna. Mutta nyt siihen, että mitä tämmöinen ohituskaista, mitä se tarkoittaa. Tässä voketuksessa on sellainen käsite olemassa kuin positiivinen syrjintä. Ja vokettajat on sitä mieltä, että positiivista syrjintää voi harrastaa ja se on jopa toivottavaa. Mutta tosiasiahan on se, että positiivinen syrjintä ei ole mitään positiivista syrjintää oikeasti, vaan se on tällaista sanoilla kikkailua. Tosiasiassa positiivinen syrjintä aiheuttaa aina syrjintää. Siinä vaan syrjinnän kohteena yleensä on nyt sitten kantaväestöön kuuluvat valkoihoiset heteroseksuaalit ihmiset. No okei, ei välttämättä heteroseksuaaliset, mutta joka tapauksessa. Koska nyt ajatellaan esimerkiksi tätä Jyväskylän yliopiston sisäänottoa, niin hyvin todennäköistä on, tai tämä on valistunut arvaukseni, että ei heillä kokonaissisisäänottomäärä kasva, vaan nyt tämän niin sanotun ohituskaistan sisäänotto, niin se lohkaistaan sieltä kokonaissisäänotosta. Niin toisin sanoen lopputulos on se, että jotkut kantaväestöön kuuluvat henkilöt, jotka osaisi hyvin suomea, jää nyt sitten ilman opiskelupaikkaa tämän ohituskaistan niin kuin johdosta. Ja tätä harjoitetaan myös sitten esimerkiksi kuntien rekrytoinnissa. Kuntien rekrytoinnissa suositaan monta kertaa maahanmuuttajia ja joka kerta tällainen syrjintä, tällainen ohituskaista tarkoittaa sitä, että aina on vastaava määrä kantaväestöön kuuluvia henkilöitä, jotka sitten tulee syrjityksi ihan oikeasti. Ja nyt sitten ihan oikeaoppisesti tämän rotuteorian mukaisestikin, niin nämä, joita syrjitään, on nyt sitten näitä sortajia. Ne on useimmiten valkoihoisia, heteroseksuaaleja miehiä, nuori miehiä, jotka muutenkin on Suomen yhteiskunnassa aika lailla syrjäytymisuhan alla. Ja tällainen niin kuin rekrytoinnissa tapahtuva ohituskaista tarkoittaa aika usein myös sitä, että valituksi ei tule pätevin henkilö, vaan valitaan tämmöisten vokekriteerien perusteella. Toki se, että sehän ei ole tietenkään oikein, jos vaikkapa tumma ihmistä sitten
niin kuin sorretaan työnhaussa, vaikka hän on yhtä pätevä. Siitähän tässä nyt en puhu ollenkaan, että sehän on väärin totta kai. Mutta tämän takia vastustan näitä ohituskaistoja. Tämä identiteettipolitiikka, mitä haittaa siitä on? No identiteettipolitiikka, eli se, että korostetaan kaikkien seksuaalivähemmistöjen oikeuksia ja yritetään esittää, että se on niin kuin nämä kaikki seksuaalivähemmistöt yritetään esittää mahdollisimman normaalina. Häivytetään sellaiset biologiset tosiasiat kuin vaikkapa, että lapsella voi olla vain yksi isä ja yksi äiti, tai että niin kuin yksi ihminen ei pysty saamaan niin kuin yksinään lasta, tai että kaksi miestä tai kaksi naista ei pysty saamaan keskenään lasta, ja yritetään häivyttää semmoinen tosiasia, että sukupuolia on tasan kaksi, ja muitakin tällaisia biologisia tosiasioita yritetään häivyttää, ja yritetään sitten vielä selittää, että on mahdollista vaihtaa sukupuolta. Nämä kaikki on erittäin tuhoisia meidän lapsille ja nuorille. Etenkin kun nämä vokettajat on tietysti aloittanut sen propagandan nimenomaan kouluista ja päiväkodeista. Ja siellähän se on todella niin kuin ulottanut lonkeronsa syvälle meidän koulujärjestelmään. Meidän oppikirjat on täynnä voketusta. Meidän oppikirjat opettaa, että mies voi synnyttää ja niin poispäin. Meillä on valtava tämmöinen sukupuolidysforisten nuorten ryhmä, ja tämä ongelma on niin kuin hajoamassa käsiin. Ja se johtuu vain siitä, että lapsille syötetään tällaista totuuden vastaista niin kuin ideologista ajatusmallia, joka valitettavasti saa lapset ja nuoret sekaisin semmoisessa herkässä iässä. Ja esimerkiksi mä tiedän, että kouluissa, no Setahan on tunkenut sinne kouluun, käy siellä esittämässä propagandansa nuorille. Sitten mä tiedän, että koulussa opettajille annetaan tällaista koulutusta tässä kriittisessä rotuteoriassa. Ja muun muassa kerrotaan opettajille, että opettajan ei pitäisi tehdä päätelmiä oppilaan sukupuolesta hänen ulkonäkönsä perusteella ja niin poispäin, niin poispäin. Ja liittyy myös siihen, että tyttöjä ei pitäisi kutsua tytöiksi ja poikia ei pitäisi kutsua pojiksi. Ja lasten ja nuorten psyykkiset ongelmat lisääntyy koko ajan ja sen takia tälle asialle on pakko tehdä jotain. No sitten on vielä yksi asia. Eli nämä vokettajat ja varsinkin identiteettipoliitikot, niin niiden vihollinen numero 1 on perhearvot ja tietysti kirkko, joka edustaa näitä perinteisiä perhearvoja. Ja sen takia perinteinen perhe ja kirkko halutaan tuhota. Ja tämä on tietysti myös erittäin tuhoisaa lapsille, koska on monessa tutkimuksessakin osoitettu, että lapsen paras kasvuympäristö on ydinperhe. Siitä se on ihan yksiselitteinen tosiasia. Mutta sitten tämä vielä näkyy sillä tavalla Turussa tämä asia, että tuomiokirkosta eli meidän tästä kansallispyhätöstä on tehty tällainen markkinapaikka. Ja minusta se on aivan selvä merkki siitä, että sen niin kuin pyhyys, kaikki mitä se edustaa, halutaan tuhota. Sen edusta on täynnä markkinameininkiä ja sitten tietysti siellä sisällä pidetään sateenkaarimessuja. Ja tämä on myös erittäin valitettavaa, koska varmasti Turusta löytyisi muitakin paikkoja tällaiselle markkinameiningille. No, niin, vielä yksi asia, joka liittyy kolmanteen sektoriin. Eli meillä Suomessahan on sellainen tilanne, että meillä ei oikeastaan ole sellaista riippumatonta kolmatta sektoria ollenkaan. Meillä on valtavan laaja järjestökenttä, meillä on valtavasti yhdistyksiä,
muita järjestöjä, urheiluseuroja, uskonnollisia yhdyskuntia ja näin. Yhteistä täällä kaikelle on se, että ne ei ole riippumattomia, vaan ne on täysin yhteiskunnan talutusnuorassa ja lähinnä opetusministeriön talutusnuorassa sen takia, että suurin osa niistä on täysin riippuvaisia opetusministeriön jakamasta tuesta, tai siis joskus myös muun julkisen sektorin jakamasta tuesta. Tämä on sellainen Suomen sellainen erityispiirre. Ja sen takia meidän valtiovalta, kun se on omaksunut tämän woke-ideologian, niin se pystyy pakkosyöttämään sitä ideologiaa myös tätä kautta, näiden järjestöjen kautta. Ja millä tavalla se tapahtuu? No se tapahtuu niin, että tämän tuen ehdoksi pannaan se, että näiden järjestöjen on ensinnäkin kirjattava toimintasuunnitelmaansa tai sinne toimintatapoihinsa turvallisen tilan säännöt. Ja mitä turvallinen tila tarkoittaa? Turvallinen tila on tällainen voketuskoodisana sille, että yritetään estää kaikkien kriittisten äänten pääsy sellaiseen tilaan, joissa esimerkiksi on seksuaalivähemmistöjä, jotka saattaisi sitten loukkaantua tällaisesta kritiikistä. Eli sillä ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin vaientaa ei-toivottujen ihmisten mielipiteitä. Niin nyt sitten näiden rahoituksen ehtona näiden järjestöjen täytyy laatia turvallisen tilan ohjeet. Jos katsotte oikeastaan minkä tahansa yhdistyksen toimintatapoja, jotka on kuvattu siellä heidän nettisivuillaan, niin sieltä löytyy turvallisen tilan, nykyään siis turvallisemman tilan ohjeet. Ja sitten heiltä tietysti kysytään näissä apuraha-anomuksissa myös kysytään, että millä tavalla teidän yhdistyksenne edistää tätä esimerkiksi nyt seksuaalivähemmistön ja muiden vähemmistöjen oikeuksia. Ja niinpä näiden yhdistysten on sitten pakko esittää liuta toimenpiteitä, jotta he saisivat sitä rahaa. Ja itselläni on tällainen kokemus, että minut tuossa puolitoista vuotta sitten potkastiin ulos yhdestä turkulaisesta tanssikoulusta sen jälkeen, kun mä olin kritisoinut sitä, että tämä tanssikoulu oli julistautunut julkisesti sateenkaariystävälliseksi tanssikouluksi. Sen jälkeen, kun se oli osallistunut ensin Pride-kulkueeseen ja perustanut samaa sukupuolta oleville tarkoitetun tanssitunnin. Rehtori ilmoitti mulle, että mä en ole enää tervetullut siihen tanssikouluun. Joo. Ja nyt sitten siihen, mitä Turussa pitäisi tehdä näiden asioiden pohjalta. 2 tärkeää asiaa. Ensimmäinen on koulu, koska kuntahan vastaa omista kouluistaan. Nyt kaikki oppimateriaalit, mitä Turun kouluissa käytetään, täytyy käydä kriittisesti ja huolellisesti läpi. Ja jos siellä on voketusta, eli jos siellä on tällaista asiattomia epätieteellisiä väitteitä, muun muassa, että mies voi synnyttää tai muuta, niin nämä oppikirjat täytyy vaihtaa. Kyllä mä uskon, että löytyy sellaisia oppikirjoja, joista voke on siivottu. Ja sitten täytyy käydä huolellisesti läpi opetussuunnitelmat, ja niihin täytyy tehdä muutokset siltä osin, jos sieltä löytyy tällaista voke-tyyppistä opetusta. Setalle täytyy antaa täyskielto kouluihin. Se ei missään tapauksessa saa tulla sinne. Ja opettajille täytyy sitten antaa myös koulutusta siitä, tämmöistä antivoke-koulutusta. Ja sitten toinen kokonaisuus liittyy näihin yhdistyksiin ja järjestöihin, koska Turun kaupunkihan antaa myös apurahoja ja tämmöisiä tukirahoja järjestöille. Ja nyt ne apurahojen säännöt täytyy käydä läpi ja ne kysymyslomakkeet tai ne anomuslomakkeet ja sieltä täytyy poistaa kaikki voketukseen liittyvät ehdot. Eli kaikki sellaiset ehdot, missä vaaditaan jotain turvallista tilaa tai kysytään, että miten edistätte seksuaalivähemmistöjen asiaa, niin kaikki täytyy riisua. Ja itse asiassa järjestöille täytyy ilmoittaa, että
ne ei saa pitää yllä tällaisia eriarvostavia turvallisen tilan ohjeita. Ja sitten kolmantena on se, että Turun kaupungin täytyy kaikessa rekrytoinnissaan pitää huolta siitä, että mikään tällainen vokeen liittyvät asiat ei voi olla ratkaisevia rekrytoinnissa, vaan rekrytoinnissa tulee vain ja ainoastaan henkilön pätevyyden ratkaista se työpaikka. Ja sama liittyy tietysti sitten koulutukseen ja työvoimakoulutukseen. Ja sitten viimeisenä sokerina pohjalla tuomiokirkkoon sille täytyy palauttaa sellainen pyhä asema, mikä sille kuuluu. Tuomiokirkkoaukio ei ole markkinapaikka, sieltä täytyy kaikki ravintolat poistaa, sieltä täytyy kaikkien festarien lavat poistaa ja ja kaikki mahdollinen tämän tyyppinen. Ja valitettavasti Turun kaupunki ei todennäköisesti pysty vaikuttamaan mihinkään sateenkaarimessuihin valitettavasti. Joo, siinä oli mun ensimmäinen vaaliteemani esiteltynä. Toivottavasti olen onnistunut sen selittämään edes kohtalaisen hyvin ja niin, että olet ymmärtänyt sen. Mutta jos sulle jäi jotain epäselvää, niin voit kirjoittaa mulle vaikka sähköpostia osoitteeseen ehdokastammi, kaikki yhteen kirjoitettuna, @gmail.com. Hei!